Nyt hiljaa. Ollaan syvällä siellä. No nyt kiinni. Hyvä, vedään vaan, vedään. Liikelle vähän auttaa. No, vetää sieltä tuli. Ota vaan, ne on sun nyt, kun kaikki kun niin hienosti ongit. Ilmapallolla. Voidaan kotona puhalla. Mitäs muuta siellä? Onko ilmapallo mieluista? Oi, miten söpö. Tämmönen merirosvo tatuointi. No niin, tatuoinnin laitetaan.